peliesittely XCOM Enemy Within, eli tämä on XCOM Enemy Unknownin lisäosa. Niin Enemy Unknownissa ei ole kaikkia näitä juttuja, mitä tässä on. Ja me yritän vetää tämän puoleen tuntia. Ja kyllä on vähän se, mitä tässä on missäkin vaiheessa. Eli täällä on totta kai niin vaihtoehdot. Ja otetaan tuosta Optionsista jotain muutama niistä. Tässä on tämä Soldiers Language, eli ne puhuu sitten ranskaa tai espanjaa tai mitä ikinä niiden kotikieli onka. Ja gameplay, niin täältä näin suosittelen pitämään Enemy Healthin päällä. Ja sitten täältä, no se on subtitles, laittakaa tää päälle, niin silloin se antaa myös tekstityksen siihen puheeseen. Video, full screen tällä hetkellä, koska muuten tää ei mene tähän. Graphics, no joo. Back, ja sitten mä otan tänne näin uuden pelin. Easy, tää on tosi helppo, normaali mä oon vetänyt tän läpi, kyllä. Ja sitten Classic, tää on Experienced Players Only, Impossible, tätä mä en edes kokeillut. Mä otan nyt Classicin tähän alkuun. Ja sitten Advanced Optionsista löytyy tutorial, jos pistää päälle, niin se tulee tällainen yksi helpokko tehtävä. Ja mulla sitä ei ole. Ja nämä kannattaa laittaa päälle nämä kaksi, ja silloin tulee lisäosat päälle. Ja sitten Iron Man, tää on tällainen, että se seivaa koko ajan sitä sun peliä, ja sä et pysty ottaa mitään takaisin, mitä sun valintaa. Se tekee tästä pelistä paljon vaikeamman. Ja sitten Second Wave. Täällä on vaihtoehto, että damage roulette on siis sellainen, että niin, jos on mut sanotaan tyynäkkiväillä, niin se damage määrä voi olla 300 paljon enempää, mutta myös viholliselle. Toimun pistän päälle aina. Ja sama tän. Ja ei missä tapauksessa. Tää ei toimi edes Iron Manissa. Oh, nyt se on aika realistinen. Ja start game. Ja sitten jos pelaatte ekaa kertaa, niin pistäkää yes. Mä pistän no. Ja sitten tulee alku demo. Mä olen hiljaa sen aikaa. Recent extraterrestrial incursion. This Council of Nations has convened to approve the activation of the XCOM project. You have been chosen to lead this initiative, to oversee our first and last line of defense. Your efforts will have considerable influence on this planet's future. We urge you to keep that in mind as you proceed.
Commander. Okei, tässä aluksi valitaan nyt niin toi paikka, missä sattuu, missä sun base on, eli sun pääpaikka. North Amerikasta saa sen, että kaikki lentolaitteet sun muuta niin maksaa 50% vähemmän, eli puolet vähemmän, ja myös niiden se, kuinka paljon niissä menee kuukausista rahaa, niin se on myös puolet halvempi. Eurooppa. Laboratoriot ja nämä engineering-shopit niin maksaa puolet vähemmän, niin tehdä ja pitää yllä. Aasia. Kaikki sä siis Foundry, niin kun sä teet siellä upgradeja, eli sä parannat esimerkiksi sun pistooleita, sun aseita tai muita tyylisten panssareita, niin maksaa puolet vähemmän, sekä sitten se, että siinä vaiheessa kun sä otat Officer Training Schools, eli upseeriston koulutuksesta, niin maksaa puolet vähemmän. Eli ruumiin avaukset ja sitten toi kuulustelu tapahtuu heti. Afrikka. All in, eli tulee 30% lisää rahaa. 30% lisää rahaa kuulostaa oikein hyvältä. Listen up. We're going to be dropping you deep in the Nigerian interior for the next operation. We've picked up a local broadcast indicating alien activity within a major metropolitan area. We should get down there and eliminate any hostiles. Eli tämä menee suoraan tässä, kun aloittaa ensimmäiselle tehtävälle. Ja tämähän siis on vuoropohjainen taktinen peli käytännössä. Strike one, this is Central. You are free to engage all hostile contacts in the AO. Don't take any chances. Tossa tässä alussa niin sulla on 4 team memberiä, millä lähdetään menemään eteenpäin. Ja tarkoitus on nyt tappaa kaikki vastustajat. Ja tässä näin tabulaatiossa vaihtaa ukkoa. Ja F1:stä näkee sen tiedot. Healthia hipareita 5. Will, joka on siis tahdonvoima, 43. Offense hyökkäysvoima 80. Defense voima 0. Ja täällä alhaalla näkyy, mitä se voi tehdä. Ampua, overwatchata, siitä pikkasen myöhemmin lisää, tai heittää granaatin. Tässä on niiden varusteet, eli assault rifle. Ja sitten X-aikaa kun painaa, niin se vaihtaa pistolin käteen. Ja tässä näin, jokaisen äijän päällä on, tuossa on hiparit, eli se 5 kappaletta, mitä tämä kestää osumaa. Tämä keskimmäinen viiva on se, jos tämä menee paniikkiin, eli tapahtuu tässä vaikka oma miestä ja sen kuolee tai sua ammutaan paljon tai jotain muuta, niin siis saattaa mennä paniikki ja silloin se ei ole enää tuollainen sininen, vaan siis se menee punaiseksi, saattaa tehdä jotain tyhmää. Ja sitten tuossa alempana on movement pointit, niitä on 2 aina. Sitä ei voi muuttaa. Ja se tarkoittaa sitä, että jos sä liikut tälle siniselle alueelle, mikä tässä näin näkyy, niin sä pystyt sen jälkeen vielä toimimaan. Jos sä liikut tälle keltaiselle alueelle, mikä tää näin on, se menee kummatkin movement pointit, että pystyt mitään muuta kuin juoksemaan sinne. Näin niin kuin periaatteessa. Ja sitten tuossa on tuo kilpi, mikä näkyy, tarkoittaa sitä, että sä oot kokonaan suojassa silloin, kun se on tuolla niin kokonaan. Ja se tarkoittaa, silloin se on paljon vaikeampi osua. Ja tuossa taas puoliksi suojassa. Ja tässä on tarkoituksena nyt tappaa kaikki. Sitten on 2 meldiä. Se on enemy unknownin, on tällainen oma resurssi. Eli niitä kun saa, niin sä pystyt tekemään sitten kaiken maailman juttuja ostelemaan sille näillä äijille sun muilla. Liikut aluksi tohon asti. Enää vielä mitään. Okei. Säkin pääsit tohon asti, ottaa tosta suojaa. Sitten otetaan tälle. Perhana. Tohon asti. Niin kuin näkyy, yksi meni pois. Sitten vielä viimeinen tästä näin. Se meni itse asiassa paljon eteenpäin ja se meni tonne asti. Ja katsotaan näkeekö tää mitään. Sektodeja. Kukaan muu ei vissiin näe niitä? Ei. Nyt mä tiedän missä niitä on. Tää näkee, se ei kuole tohon.
mutta otetaan Overwatch, että jos se tulee näkyviin, niin me pääsen ampumaan niiden vuorolla niitä. Ja vuoropohjainen nyt on vihollisen vuoron, eli alienin vuoron. Sektori käytti kykyä, että se antaa toiselle yhden hiparin lisää ja sitten se antaa sille critical chanssia. Älä osu, älä osu. Huhhuh. Kuka ei näe vielä mitään. Mun pitäisi päästä oikeasti eteenpäin, että tässä nyt pääsee hyökkäämään. Sä näet vaan yhden. Sitten tässä voi kiivetä ylöspäin näitä, mutta nyt... Mä taitan, että jotain sellaisia paikkoja, että pääsee oikeasti hyökkäämään. Hitto. Nyt menee vaikeaksi. Siinä meni kummatkin vuorot siltä. Paha kenttä, kun joutuu menemään niin pitkään, että näkee mitään. Tää näkee vaan yhden. Meipä tonne. Noin. Se on keltaisena, tarkoittaa sitä, että mä saan siihen helpommin osuman, koska se sattuu olemaan sellaisessa paikassa, että sille suojaamaan vastaan. Ja kritikali. Their weapons appear to self-destruct when the operator dies. We should look closely for any fragments that could be salvaged for our own development programs. Ja Gusta ja Eestä tää vaihtaa kuvakulmaa täältä näin. Okei, tuolla toi toinen. Tohon ei voi jäädä, se oli avoimella. Pikku iskellä tonne. Nyt on niiden muki. Se taas boostaa toista. Jos se tapettuu ton, niin se tappaa kummatkin. Silloin kun on linkissä. Kokonaan suojassa. Automini tulee. Tarkoittaa sitä. Aha, tuolla on jotain. Toi kuuli jotain, se oli se merkki. Jos täytyy liikuta heti, niin toi auto posahtaa tosta ja se aiheuttaa damakea. Eli tällainen kiva juttu. Liikkupa tonne. Koska se auto posahtaa. Nyt jos mä osun tohon, hetkinen, voisi heittää granaatilla. En mä osuko toiseen. En vielä. Juoksepa tonne asti, pääset flänkkäämään niitä. %60. Ja tää siis kuuli jotain tuolta. Päätän tuolla olisi puoliksi suojassa. Mä olisin nähnyt, että tuolla on meldiä. Eli lähdetään sinne päin ja katsotaan miten käy. %60. Osusko? Ei. Mä saan tohon varmasti osumaan, mutta se on se huono puoli, että tuossa olisi niinku 36-45. Voi tappaa kummatkin, jos mä osun. Ei. Huono tuuliakin pikkasen. Ja nyt on niiden puki. Toi olisi satuttanut, toi olisi tappanut melkein varmasti kerralla. Ja uudestaan tolle boostia. Älä osu. Auto taas tulee. Eli tätä on liikuttava heti. Mistä on vetä siis? Tuonne. 74%. Mutta mä otan sen varmasti pois. Mä ei tästä granaatilla. Otappa koppi.
want to instruct your men to exercise restraint when using explosives. While certainly effective at killing aliens, they also destroy the artifacts we're hoping to recover from the bodies. Just something to consider. Jep, jep. Tonne pitää päästä neliöpuolella sisään, kun mä saan ton mieldi. Mä saan sen ensi puolella tuolta. Hyvä. Sitten jäädään vaan katsomaan. Jäädään katsomaan. Ja tää on liikkunut jo puolet, niin missäkö se toinen mieldi on? Näkyskö se tästä? Ei. Mä haluun sen kyllä tosissaan. 15 minuuttia mennyt. Boom. Hyvä suojassa. Pysypä vaikka siinä. Juokse tonne. Nyt on aika taas edetä. Seitsemän vuoden vielä tolle mieldille. Riskillä. Kolme lisää. Hyvä. Taas boostaa. Uhu. Tohon, se meni puoli vuoroa. Ja kuinka pitkä matka mulla on tuoltakin, että aika pilun pitkä, että täältä pää. Pilta ei pääse mihinkään suojaa tossa. Sitten mä en kyllä, no otetaan älyttömällä iskellä. Ikinä ei kannata tehdä noin, menee tonne ilman suojaa. Juokset tonne. Ja nää kaksi saa lähteä sitten hyökkäämään näitä kahta kimppuun. Ei varmaan saa heitetty niin pitkälle. Ei, toi on maksimietäisyys. 43, 71 sinne, niin hyvä, kummatkin meni. Koska ne oli linkissä toistensa kanssa. Ensimmäinen tehtävä. The labs are on high alert. Teams are standing by for your orders. We can begin researching the newly recovered artifacts immediately. Nyt lentää takaisin tukikohtaan. Commander to the research labs. Commander to the research labs. Ja siinä vaiheessa, kun tulee takaisin, niin tässä tulee aina tällainen ottelun jälkeinen skriini. No ei tullut vielä. I'm Central Officer Bradford. My role in this project is twofold. Providing tactical support for our field operations, and keeping you briefed on the current situation. My efforts should allow you to focus on the bigger issues at hand. Speaking of which, we have a soldier waiting for a promotion in the barracks. I'll let you get to it. Siinä on mun tukikohta tällä hetkellä. Impressive work, Commander. Our soldiers have to be feeling good after a mission like that. Okei. Okay. Eli nyt tässä on after fight screeni ja tässä niin näkyy, että kuinka paljon tällä on missioneita tappo. Kato, tämä yksi tappo 6. Ja se sai ylennyksen. The heavy weapons specialist provides a crucial service to the squad. With the rocket launcher in tow, there are demolitions experts. Ja tässä ei ole vaihtoehto nyt, mitä tämä kouluttaa tälle. Sinä saa aina kaksi vaihtoehtoa. Seuraavassa videopätkässä ne näkyy kaikki, jos haluaa ne nähdä. Ja sitten tuonne näkyy, mitä se on bonuksena. The recovered artifacts are being unloaded and the research team is waiting your orders. We'll get started as soon as you give the order, Commander. Ja siinä on mitä
mä sain sieltä. Toissa on tutkimuksia, mitä voin tehdä. Ja tässä on, mitä mä sain sieltä. Okei, ja sitten tästä kuvakulmasta. Tässä on nämä vaihtoehdot, mitä täällä on. Mennään ensimmäisenä tonne, ja sitten täällä on tota, mitä tulee seuraavaksi niin tapahtumaan tuolla, kuinka monen päivän päästä. Mennään researchin ekana tutkimukseen. Hello, Commander. My name is Dr. Farlan. I oversee the research labs. This is where all of XCOM's research and development takes place. We have already begun analyzing the artifacts recovered from our first encounter with the aliens. Based on our preliminary findings, we believe we can use them to develop some new equipment for our soldiers. With your approval, we will begin research immediately. Ja tässä valitaan sitten, että mitä mä lähden tutkimaan aikana. Xenobiologiaa. Weapon fragmentteja. Alien materiaaleja. Vai meld recombinationia. Ja näistä tietysti tää on aika tärkeä. Mutta mä aloitan itse asiassa tällä kertaa vaikka tästä. Commander, I realize our troops have to put their own survival first, but every alien we use explosives against is one less opportunity to recover new artifacts. Yep. Engineering. Ah, Commander. I was wondering when you'd be stopping by. Welcome to engineering. Anything they can dream up in the research labs, we can build it here. Speaking of which, Dr. Valen has just sent us some new schematics. With your approval, we will begin fabrication. Ja täällä on build items, eli build kautta buy items, eli rakennet tai osta tavaroita. Tässä on mitä on voin tällä hetkellä tehdä. Medikitti tai satelliitti. Ja sitten täällä on, että mä pystyn... But if we really want to expand our facilities, we're going to have to start excavating beneath the base. Unfortunately, the deeper we go, the more it's going to cost. Ja tänne voisitte tehdä mulle tällä hetkellä oikeastaan mitään, mutta kun noin tuossa läpitte. Ei vielä tehdä mitään. Paraket. View soldiers. Tää näkyy, että miten onkaanlaiset sotilaat mulla on. Ja sitten näillä on muutama klassi. Heavy on yksi, minkä jos näkyykin. Sitten on sniperi, eli tarkkaampuja. Assault, eli ynnäkkömies. Ja sitten on supportti, joka on siis tuki. Tuki on niinku lääkitämies. Assault on sellainen ynnäkköjannu. Sitten sniperi on tietysti tarkkaampuja. Ja heavy on sitten taas tällainen niinku raketilaukasin konekiväärimies. Ja täältä saa, kun pääsee vähän enemmän, niin abilities, loadoutti, täältä saat valita, mitä tälle laittaa päälle. Tää body armorita, jotka on vaihtoehto, ne tulee paljon lisää, näkyy seuraavassa videossa. Light machine gun, eli konekiväri, ja sitten tässä näen muita vaihtoehtoja, niitäkin on paljon, kun tätä peliä mennään eteenpäin, nekin näkyy seuraavassa videossa. Ja tänne tulee kans niin tavoja esimerkiksi granaatteja, alien kanaatteja tai sitten esimerkiksi medikittiä tai sitten voi luetut mission kontrollia ja sitten täällä on myös sitten kaiken muita tavoita mitä voi käyttää. Customize. Mä voin vaihtaa sen nimeä. Mä voin vaihtaa sen sukunimeä. Sinä saa sen nicknamein, kun nää saa tarpeeksi kokemusta. Sitten tässä on kieli, millä se puhuu. Ja voice, vaihtoehtoja. Tuossa on rotu. Päähän saa vaikka minkälaisia erilaisia. Ihonväri. Hiustyyli kautta sitten kypärä. Joo, vedetään tuolla vaikka liipis päässä. Houston Berry, armor decoration, eli minkälainen armori tällä on. Tää kun on heavy, niin tuossa on hyvin. Ja sitten tuossa on myös sitten värivaihtoehto. Pistää heville vaikka heavy tolkoon sinisiä. Ja sitten täällä on hangarit, missä on mun alukset.
When selecting a specific jet within the hangar, you can choose to modify its current weapon loadout to best serve our needs. Näitäkin tulee paljon erilaisia, sit siinä vaiheessa kun pääsee eteenpäin. Ja sit täällä on, nyt näkyy, että täällä on jotain muutakin. Ja sit täällä on situation room vielä pääsee, mission control. Täältä skannataan lisää, että minkälaista tästä tulee. Mut vielä tästä pelistä niin, niin muutama sana ennen kuin mä painan tästä nappia. Eli aivan loistava peli. Tämähän on vanha formaatti, joka on muistaakseni, onko se Amiga 500-tasolla tehty ensimmäisenä UFO-peli, toi pelisarja. Vuoropohjainen, taktinen, erittäin loistava peli. Löytyy myös PS3:lle. Mulla on itse asiassa silläkin tää näin. Mutta suosittelen tätä peliä kyllä, jos tykkää tällaista taktisesta vedosta. Ja sitten mä suosittelen tässä näin, kun peliä lähtee pelaamaan, niin tärkeimpiä asioita, mitä kantaa saada, on niin nämä resurssit. Toi montli, mitä isompi se on sitä paljon, pelkkä paljon saat kukasta rahaa. Ja koska rahalla tekee tosi paljon, niin yritä saada mahdollisimman monta satelliittia ilmaa. Sillä saat rahaa. Se on niinku kuukausi, että mahdollisimman monta satelliittia ilmaa, niin sillä saat rahaa ja sillä saat kaikkea muuta. Katsotaan, mitä tässä joutuu. Scan for activity. Nyt tuli seuraava tehtävä. Mä en vielä päässyt sinne satelliitteja laittamaan tai muuta katsomaan. Commander, we've picked up multiple requests for assistance. Abductions in progress are marked on the hologlobe. Ja tässä joutuu valita. Tässä on mitä sit saa. 4 insinööriä. 200 fyrkkaa. 4 scientistia. Katsotaan pääsemään tänne situation roomiin. Eli mun olisi pakko mennä tonne johonkin näistä. Ja tässä joutuu valita. Eli noissa paikoissa, missä mihin mä en mene, niin kasvaa paniikkitaso. Paniikkitaso on se, mikä, jos se menee punaiselle tietyssä paikassa, niin ne lähtee tuosta kaunselista, ja jos niitä tulee 8, niin peli on ohitte. Tässä pelissä on muuten se jännä puoli, jos sun sotilas kuolee, se on lopullisesti kuollut. Eli jos se kuolee, niin se on tossa, it's dead. Mutta tosissaan suosittelen tätä peliä. Seuraavassa videossa on tosi pitkältä se pelikuvaa, ja se on mun ensimmäistä pelistä tällä tietokoneella, ja sieltä löytyy sitten kaikki nämä sotilaat ja niistä lisää tietoa, pidemmällä oleva peli muutenkin. Ja PvP:stä, eli player vastaan player-osuudesta, niin mä laitan varmaan yhden videon kanssa. Ja sitten se viimeinen tehtävä on vielä pelaamatta siinä edellisessä pelissä, niin senkin mä voin ehkä tänne laittaa, jos tulee kyselyitä. Tästä näin pitäisi valita joku, että mihin mennään, niin mä lähtisin tänne, koska sit saa rahaa. Mutta tällainen tällä kertaa mä otan nyt tässä vaiheessa irti. Siinä se on jo kuittaa ja kiittää. Jos kysymyksiä tulee pelistä, heittäkää ilmoille. Mä oon pelannut tämän 2 kertaa läpi tämän päätehtävät. Ja uskon, että mä tiedän tästä pelistä jotain. Siinä se on jo kuittaa.